Tällaiset ihanat herätyskellot löytyy Seikon valikoimassa. Eli näissä herätyskelloissa on 3 erilaista soittoääntä. Yksi on tää linnunlyverrys. Tai käen kukkuminen. Tai sitten ihan perinteinen pipi soittoääni. Molemmissa kelloissa on takana myös äänen voimakkuuden säädin, eli täältä pystytään sitten säätämään ääntä isommalle tai pienemmälle molemmissa näissä kellomalleissa. Ja ei kun vaan valittelemaan, että haluaako itselleen lempeän herätyksen vai sitten perinteisen pipip-herätyksen. Päältä olevasta napista syttyy valo ja sitten tästä saa myös 5 minuuttia torkkua lisää. Eli mikäli et tykkää tästä vaaleanpunaisesta, niin voisiko tämä käkikellon näköinen kello olla sinulle sopiva hempeä herätysaamu?